Renta on moderni rakennuskonevuokraamo ja meidän tarjonta on pienestä porakoneesta aina semmoiseen isoon torninosturiin, eli kaikkea mitä työmaalla voi tarvita. Rentalla viimeiset 3 vuotta kaikki henkilönostimet, mitä on ostettu, on ollut jo sähköisiä. Kaikki, mitä voidaan korvata sähköisellä, niin ostetaan jatkossakin sähkökäyttöisellä. Suomessa me ollaan sitouduttu tämmöiseen työkonealan Green Dealiin, missä on tavoitteena, että 2030 mennessä 95% henkilönostimista olisi sähkökäyttöisiä. Yhteistyö LGMG:n kanssa alkoi 2022. Silloin JS Multiservice ryhtyi LGMG:n maahantuojaksi Suomessa. Silloin otettiin kolme erityyppistä saksinostinta käyttöön ja lähdettiin vähän testailemaan, että miten nämä toimii meidän muiden merkkien rinnalla. Ja ne meni suoraan meidän isoille asiakkaille niin kuin jatkuvaan käyttöön. Ja se oli hyvä jatkumo siihen testille ja niistä myös saatiin niin kuin heti hyvää palautetta. Helppokäyttöisyys ja toimintavarmuus on niin kuin ollut niitä niin kuin ykkösasioita ja asiakkaat on kiitellyt sitä, että enää ei tarvitse sen tankkauksen ja dieselin ja näiden lättäräyksen kanssa niin kuin sotkea. Että muuta kuin huolehtii siitä, että kone on ladattu, niin kone toimii. Tuolta asiakaskunnasta ja sieltä tietysti tulee myös vaatimuksia vähäpäästöisyydestä ja me halutaan olla vastuullisia. Sähkökäyttöisiä henkilönostimiahan on ollut jo pidemmänkin aikaa, saksinostimia, tolppanostimia, pieniä kuukulkijoita, mutta nyt on niin kuin 20 metristä ylöspäin puominostimia esimerkiksi LGMG:lle saatavilla. Akkuteknologia on kehittynyt ja kyllä nämä sähköiset koneet tulee korvaamaan dieselkäyttöisiä.